Tuohan on minun vesilasin, olen ansainnut. Ota tämä, Piero. Tei se äitini vanhan reseptin mukaan. Se on vahvasti punapippurilla maustettua vihanneskeittoa. Mitä tämä on? Siirappia. Se on superhypervoimistavaa juomaa. Se on vahvasti punapippurilla maustettua vihanneskeittoa. Pierrot, haluatko vielä toisen lasillisen? Vettä, antakaa mulle vettä. Se onnistui oivallisesti. Mistä tämä juoma on tehty? Se on vahvasti punapippurilla maustettua vihanneskeittoa.